Hello, everybody. Hello, everybody. Hello, everybody. Joo, ja sitten... Mullahan tullut tosiaan se arvonta. Tuossahan minä Instagramissa pidin tuollaisen arvonnan, ja sieltä lähti tuommoiset setit. Siinä lähti rasijata. Siinä lähti vähän spintupeliitsiä, spinnereitä, kaikkea tämmöistä. Mutta minä lupasin sitten tällä kanavalla 45 000, jos täyttyy, niin sitä lähtee ikiä. Siellä on kuule hirveet läjät ikiä. Sitten siihen samman tulloon, niin pilikki vapaa tulloon ainakin. Ja sitten tulloon kasa spinnereitä, liitsejä, tämmösiä, mutta se on 45 000 ja tämän kuun loppuun mennessä. Mutta sitten jos 48 000, laitetta, että jos 48 000 tilliota täyttyy tämän kuun loppuun mennessä, sitten minä pistän semmoset setit, että se on pois alta. Sitten minä pistän nuo edelliset, nuitten lisäksi pistän sitten, minä pistän tästä niin Kendosaini. Tämä on pelle 400 euron jikivapa, yksi osa on. Tämä tullaan sitten huippukelalla. Mikado huippukelalla. Ja siinä on mittaan sitten semmoinen vapaa, että se on pois alta. Se on parasta, mitä Mikadolta löytyy jikipuolelta. Ne pistän, eli sitten minä pistän niin täydellisen aloitushomman. Rasin, jota pistän siihen. Nuo jikit, spinnerit ja kaikki uudet siimat, pelit ja pensselit. Eli 45 000 lähtee jikit. Pilikivappoa, vähän spinneritä ja 48 000 lähtöä, 400 euron jikivapaa Kelan kanssa. Siitä tullaan semmoinen 5,5 euro setti, plus sitten siihen pielellä tullaan ne jikit ja sun muut. Niin se on semmoinen ehkä 600 euron pinta oleva arvonta sitten. Ja se arvonta tehdään sitten liveinä, kun se on niin. Erikoinen, jos se täyttyy tämän kuun loppuun mennessä. 48 000 tai 45 000, jommin kummin. Jos ei kumpikaan täyty, niin sitten ei tule kuin lämmintä kättä. Näin yksinkertaistahan se on. Tässä on meikäläisen ruosteton mersu. Se on muuten jännä näissä mersussa, niin tuli tuossa mieleen, kun multa melkein joka videossa kysyt tätä, minkä takia minä vanhalla romulla, niin miksi minä vanhalla romulla vaihan esimerkiksi palaut, niin se on jännä. Sama ilmiöhän toistui silloin, kun mulla oli se 124, sehän oli vielä vuonna, se oli 90 vuosimalli, niin sehän herätti hirveästi semmoista närreä ja kitinätä, jos joku ajia niin vanhalla mersulla. Mikä muu auto ehkä niin paljon tähän mennessä on aiheuttanut mitään semmoista narinata ja kitistä kuin mersu. Sitten kun on mersu, niin kitistä. Miksi sinä ajat mersu? Miksi sinä ajat vanhaan mersulle? En tiedä. Miksi taivaalla on lintuja? Miksi niillä on siivet? Miksi ne lentää? Miksi tuolla on pilviä? Tänä ei ole. Se on. Mutta se oli semmoista informaatiota arvonnoista ja ei sinne mitään. Työpäivä on pulukassa tuossa ja laitan tuossa äsken linjalle kuhajikkausvideota perinteistä kuhajikkausta ja näin nikkästi. Vielä se ruppee lämpiämmän. Minä ja oli tyytyväinen, että nyt se ruppee vesi viilenemmän, nimittäin se on paljon parempi tuo viilenemmin. Viilennyshomma tuo kalansyönnin kannalta, kun tämä lämpeminen. Nyt se tuo ruppee lämpiämmään. Heti nousi niin pari astetta se V-lämpötila välittömän. Nyt tässä on luonut loppuviikossa vielä lämpimämpöä keli, että voi hyvää. Alkaa se nyt, oispa viilentynyt. Kuhakki alkoi hyvin napsimaan. Nyt tänne löi suun kiinni tuossa. Heti kun se, niin kun se tapahtuu koko ajan niin suuria heittoja, niin kato tuolla uipi ahvenia. No ette tuo kyllä tähän sitä niää, mutta minä en niää. Jotta kaloja sillä on pinnassa, tuntuu lillu, kun ne ahvenia.
Ei perkele. Vittu, mulla on tämä ahven tähän. Siinä on semmonen mukavan kokoinen ahve. Kaatokki. Terve! Tervepä terve! Tää kissalle antaa tuo. Ensi kaupassa pitää sitten... No ensi kaupalla pitää vähän viksalla. Ensi kaupassa minä sitten muualloin. Tää muualla tattuu vene uudestaan. Tuollaisella hopijalla ja... Sitten tuota... Ensi kaupassa minä laitan eli tuo takapenkki lähtee pois ja siihen tulee semmonen pyörivä penkki. Pyörivä penkki ja tuota... Ja sitten vähän se pyörivä penkki on paljon mukavampi. Tuossa nimittäin kun tuo penkki, tuommoinen perinteinen penkki, niin siinä on sen verran allalla tullut kyyryasennossa, että tuota... Kyyryasennossa, että mä selekkiä rupeaa ottamaan. Tuo on muuten, onko ne särkiä? No mitä helvetti. Tässä särkikaloja ne saattaa olla. Tässäkin on varmaan haakia. Niin. Semmonen tullut sitten penkit ja... Pikkuhiljaa muokkalassa semmoses. Kunnon lapetis. Joellahan männö näissä vennessä niin, että... tämmöisessä jikikalastusvenneessä, niin nehän tekee sillä, että se niinku tavallaan tämä, missä ne seisoo, tuo reuna, se lähtisi tästä. Suunnilleen ehkä tuossa, siinä ei joku tuon verran reuna. Elikkä tuossa, jos ajatellaan, tuosta kohin lähtisi rakennettaisiin tähän, vaikka tuon penkin pieltä nyt tähän tasoon. Tästä asti jos, että ne, niillä on semmoinen tila, missä ne ajia ja tuota... Sitten siitä lähtee suoraan sitä pelkkää heittotassu. Että niitä voi muokkailla vaikka minkälaises tykkää. Mutta ei tässä tämän kummasempia ihmiset. Pientä informaatiota ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Meikä lähtee kohta käymään vanahalla romumersulla kaapassa. Kyllä passaa.